You must unlearn what you have learned. It won't make any difference. Oh, shut up. Tekstin käsittely. Esimerkissä käytetään Microsoft Word 2013 suomenkielistä versiota. Ensimmäinen kohta. Tiedoston avaaminen ja sulkeminen. Tässä käsitellään tiedoston avaaminen, tallentaminen ja tiedoston sulkeminen. Tiedoston avaaminen. Kun Word käynnistyy, alussa tulee tämä Avaa tiedostot-kansio tai viimeisimpään kohtaan tulee viimeisin käytetty tiedosto. Eli klikkaamalla Avaa tiedostot päästään viimeisimmät tiedostot kohtaan. Täältä esimerkissä otetaan tietokone, josta nähdään tiedostot-kansio. Täällä on tekstinkäsittelykansio ja täällä on yksi Word-tiedosto. Tiedosto voi avata tuplaklikkaamalla tai valitsemalla sen ja klikkaamalla avaa. Esimerkki tiedostoon Lorem Ipsum aukeaa. Täällä on ylätunniste. Lisäksi on otsikko, tekstiä kappaleissa, kuva, toinen kuva tekstin taustalla, yksi kokonainen sivu koko dokumentissa. Tallentaminen sujuu tiedostovalikon kautta klikkaamalla tiedosto ja tallenna, teksti tallennetaan. Sulkeminen on kanssa tiedostovalikon kautta tiedosto ja sulje sulkee avoinna olevan dokumentin, mutta itse Wordi jää auki. Suljetaan vielä lopuksi Wordi. That was the most extraordinary thing I have seen in my entire life.